No niin, nyt tämmönen Aeon Cobra 50cc walk around ja tälleen. Mä kävelen nyt tää ympäri, niin te näette millainen tää on. Noin, siinä on tällaiset jouset edessä, että kun mä painan vaikka tosta. No niin, ei se ole tossa vaiheessa jousta. Mutta jos mä vaikka, me otetaan nyt tänne sisälle. Tuossa on putki. Sitten ei oo kilpiä. Sitten tuolla on kaikki ketjut sun muut. Tuossa on toi takajousi. Sitten kun mä menen tähän, niin tää joustaa hyvin alaspäin. Täällä on vaihdekeppi. No siis, tässä ei oo kunnon vaihteet. Eli tässä on vaan silleen, että eteen, vapaa ja pakki. Ja näin. Sitten tässä on kaasu. Sitten tässä on jarrut. Tossa. Ja tuolla. Tässä on käynnistysnappi. Täällä on tämmönen käynnistysvipu, missä mä pystyn polkasta sitten käyntiin. Ja tuolla vilkku ja nohjaus ja tööttö ja kaikki. Mut nyt tulee tämmönen sound checki tähän. Että kuulette vähän millainen ääni tässä on. Elikkä nyt käynnistetään. Noin, siellä on kaikki hyvä. Sitten tosta vedetään täältä jarru vaikka ja sitten tosta. Noin, nyt se on käynnissä. On vapaa, eli ei lähde mihinkään. Sitten. Vähän pärisee, ei mitään erikoisempaa. Emme kehtaa enempää, en mä halua tää leipoa. Ei siis mitään. Se on seuraava videon. Moikka!